päätös tuomareilta. Nyt on kiekko kuitenkin pysyy hyvin suunnallisessa. Hinnala, Pakarinen. Syötää. Hinnala. Voittaa, mutta Neljä ei veto siitä. Kiekko kimpoa Petersonin luistimista. Pokka mennä nyt. Kiinni. Jee! Suomi tori! Suomi! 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 Kiia. Tää oli vasta alkusarja. Ei siellä torilla vielä ketään ole. Siis häh? Mikä alkusarja? Moi. Jääkiekko saa jengin ihan sekasin. Monet valvoo öisin, jotta voi katsoa NHL-pelejä. Osa taas matkustaa noiden otteluiden perässä jopa maailman toiselle puolelle. Ja sit jotkut taas haaveilee siitä, että pääsis itse joskus pelaamaan ammatikseen lätkää. Ja sit on tietysti niitä, jotka pelaa ihan vaan kaveriporukalla ulkojäillä omaksi ilokseen. Tällä videolla mä aion selvittää, että miksi me suomalaiset ollaan niin hulluna jääkiekkoon. Ja mä aion kysyä tätä myös ammattimaalivahdilta Noora Rädyltä. Tää on Yle Mix. Mietitäänpä nyt sitä, että millaisen meiningin Suomen vuoden 2019 miesten ja junnujen maajoukkue kulta ja naisten hopee sai aikaan. Siis porukkahan meni ihan sekasin. Mitä sä teit silloin, kun Suomi voitti MM-kisat? Kerro tuolla kommenteissa ja muista samalla tilaa meidän kanava. Tällä hetkellä suomalaiset penkkiurheilijat odottaa kuumeisesti helmikuussa järkettäviä talviolympialaisia. Nyt on nimittäin harvinainen mahis, että myös NHL-pelaajat pääsis osallistua sinne. Joka tietysti tarkoittaisi sitä, että Suomella olisi ihan unelmajoukkue. Tässä on kuitenkin muutama mutka matkassa. Noi kisat järjestetään Kiinassa Pekingissä ja esimerkiksi koronakaranteenit voi vaikeuttaa pelaajien osallistumista sinne. Ja myös NHL voi peruuttaa vielä kaiken 10. tammikuuta saakka, joten saas nähdä, et miten käy. Harrastajamäärältään lätkä on Suomen toisiksi suosituin laji heti futiksen jälkeen. Sitä harrastaa siis yli 200 000 ihmistä. Ja yksi niistä on helsinkiläinen Kalle, joka treenaa Viikingeissä. Hei, milloin sä aloitit jääkiekon pelaamisen? Ehkä 5-vuotiaana, joku 5 vuotta pelannut. Serkku antoi mulle ekat kamat ja vanhemmat halusivat vähän, että mä aloitan jääkiekon, mutta ihan hyväkin, että pakotti aloittaa, kun tää on nykyään kiva. Sä harrastat jääkiekkoa, mutta mites penkkiurheilu? Katoks sä jääkiekkoa tai jotain muuta urheilua? No silloin, kun on kaikki maailmanmestaruuskisat ja sellaiset, niin kyllä mä silloin niitä kävin, mutta en mä sillä ehkä muuta niin paljon. Onko sun perheessä tai kaveripiirissä paljon lätkäfaneja? No jääkiekkojoukkueessa mulla on me ainakin varmaan kaikki niin lätkäfaneja. Sitten mun puoliäiti tykkää jääkiekosta. Kaikki mun kaverit kyllä tykkää aika eri joukkueista, niin ei ole mitään samaa oikein, mitä seurataan jääkiekossa. Mä niinku tykkään sellaiset joukkueista kuin Toronto Maple Leafs, se on mun lempparijoukkue. Usein sanotaan, että suomalaiset on ihan jääkiekkohullua kansaa, niin pitääkö tämä sun mielestä paikkaansa? Joo, vähän vanhemmat on kyllä aika hulluja ehkä, mutta no on ne aika. Osaatko sanoa, että mistä tämä johtuu, että just jääkiekko on se laji? No kun Suomessa on aika kylmä talvisia ja kaikkea ja jäät tulee, niin sit varmaan ihmiset haluaa pelaa jääkiekkoa. Toi, että täällä on talvisin kylmä ja paljon luonnonjäätä, on itse asiassa ihan tutkitusti yksi seikka, joka tekee meistä lätkäkansan. Ja suomalaiset kiekkokansaahan on tutkittu ihan yliopistossa saakka. Mutta ilmaston ja jään lisäksi meistä tekee kiekkokansan myös muutama muukin seikka. Maailman mestaruudet on tärkeitä. Siis Suomen mestaruudesta on kamppailtu jo melkein 100 vuotta, mutta kyllä se isoin vaikutus jääkiekon suosioon on ollut MM-kullalla vuonna 1995. Jäähallien määrä kertoo myös lätkän suosiosta. Ton MM-kullan jälkeen niitä alettiin rakentaa ihan sikana lisää, ja tää sit paransi harrastusmahiksia tosi paljon, kun lätkää pystyi pelaamaan muuallakin kuin talvella. Yhteensä Suomessa on yli 230 jäähallia. Ammattikiekkoilijoiden määrä on myös tehnyt Suomesta tunnetun kiekkomaan. SM-liigasta tuli 90-luvulla ensimmäinen ammattilaissarja, jossa urheilijat pystyivät kisata Suomen mestaruudesta ihan ammatikseen. Ja sen jälkeen ammattilaisjääkiekkoilijoiden määrä on vaan kasvanut ja kasvanut.
Ja esimerkiksi Pohjois-Amerikassa NHL:ssä on tällä kaudella pelannut 50 suomalaista. Mut onko suomalaiset oikeastaan vaan menestyshullua kansaa? Mehän katsotaan formuloita, koska Suomi menestyy, ja media seuraa jääkiekkoa, ja yleisö on ihan fiiliksi siitä, että siinä saa nauttia nimenomaan Suomen menestyksestä. Mikä boostaa suomalaisten menestymistä ja selittää innostusta jääkiekkoon, on kans se, että lapsilla ja nuorilla on ihan hirvittävä määrä eri esikuvia niin täällä Suomessa kuin maailmallakin. Ja yksi niistä on kaksinkertainen olympia ja viisinkertainen MM-mitalisti maalivahtina pelaava Noora Räty, jolle mä soitan nyt. Moi! No moikka. Hei, miten menee? Ootko sä kotona vai missä sä oot? Ei, mä oon itse asiassa maajoukkojen leirillä just nyt tässä huoneella. Meillä on illalla tsekkiä vastaan peli, niin kiirettä pitää, mutta nyt on hyvä aika. Hei, mikä teki sulle just Suomesta hyvän paikan kasvaa ja kehittyä ammattilaiseksi? No varmaan just Suomessa se, että lapset saa niinku vapaasti harrastaa ja paljon harrastusmahdollisuuksia ja voi harrastaa niin kuin moni eri lajeja, kun kaikki urheilupaikat on niin kuin lähellä. Tietysti Suomessa on, se on niin kuin turvallinen maa, niin voi sitten esimerkiksi lapsenakin, niin oli ihan turvallista kulkea esimerkiksi niin kuin bussilla treeneihin tai pyörällä treeneihin, mikä ei ole itsestään selvää niin kuin sitten taas kaikissa maissa. Että niin kuin se turvallisuus ja sitten mahdollisuus harrastamiseen oli kyllä niin kuin avainasemassa. Mistä sun mielestä johtuu se, että suomalaiset on niin jääkiekkohullu kansaa? No suomalaiset on jääkiekkohulluja, että se lähtee ihan sieltä historiasta, että sitä menestystä on tullut niin kuin jo alkuaika ja sitten nälkä kasvaa syödessä. Että sitten on rakentunut sellainen kulttuuri, että leijonilta voidaan aina odottaa menestystä ja suomalaiset tietysti janoa menestystä, niin varmaan siitä tulee se jääkiekkohulluus kansa. Ja iso merkitys faneilla on siihen pelifiilikseen. Kyllä, sillä on iso merkitys, että varsinkin niin kuin jos on kotikatsomoja on paljon omia faneja, niin kyllä se on vähän niin kuin se seitsemäs kenttäpelaaja sitten, että kyllä se tuo sitä lisäenergiaa ja ainakin itse sanoi, että ei välttämättä naisille ei ole ikinä olisi pärjännyt noin hyvin kotikisoissa, jos ei meillä olisi ollut sitä kotikatsomoja ja suomalaisten tukea siellä takana, että kyllä se vaan tuo niin paljon lisäenergiaa ja fiilistä, että onhan se ollut aika outoa, että on ollut lehtereet tyhjinä sitten koronan takia. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muista tykkää tästä ja hei, kerro tonne kommentteihin, että mitä lajeja sä tykkäät seurata ja ketä urheilijaa sä fanitat. Me nähdään taas ensi kerralla. Moikka!